morjens, 13. maanantai tänään ja viikko lähtee vahvasti käyntiin täällä First Beatin HRV Summitissa ja täällä on ollut paljon juttua nukkumisesta ja palautumisesta ja ehkä niin kuin tiivistettynä koko homma, niin muistakaa pitää huolta siitä nukkumisesta, kunnioittakaa sitä, niin sitten vasta niistä kaikista vinkkeistä on hyötyä. Jos te haluatte parantaa teidän suoritusta vaikka urheiluissa tai sitten ihan työelämässä, niin ykkösasia, millä pääsee helpot eteenpäin, niin on se, että nukkukaa enemmän ja nukkukaa paremmin. Täällä jatketaan. No niin, täältähän löytyi vanha judokaveri Saku. Mikäs täällä on homma nimi nyt? No nyt juhlitaan Suomen ja Japanin diplomaattisten suhteiden 100-vuotisjuhlavuotta. Ja sen kunniaksi meillä on tämmöinen omikoshi kulkue täällä. Lähtee Esplanadilta ja päätyy tuonne Kansallismuseoon. Ja tää reliikki on huomenna myös siellä Hanamissa näytillä. Jes, kiitos. Mites valmentajan mielestä meni treeni? Meni tosi hyvin. Oli hyvät parri, 3x4. Jätkät paino hyvin Tomin nippuun ja saatiin vähän Tominkin hengästymään. Nousu johteesta tekemistä. Tomin kautta otettiin 3 kovaa erää, 4-minuuttisia. 2 minuuttia painii joka erässä vuoron perää. Tomilla erittäin tiukka kunto, jakso 3. erää painaa vielä viimeisillä voimilla, mutta mun mielestä peti aika kova, vaan mitä me Heikki on mieltä? Melko hyvin, sillä kondis kesti ihan niin kuin loppuun asti. Pientä takertelua ehkä viimeisessä erässä, kovaa se löi matossakin. Ei voi muuta kuin hattua nostaa, että hyvin se on valmentautunut. Jees, hemmetin hyvä sparrisetit saatiin tuossa. Simpsi ja Toketsu ja Hesso oli jeesaamassa ja Tuoppi vähän kuotsissa. Sekoteltiin vähän pystyä mattoja ja hemmetin asettua. Väsynyt, mutta hyvä fiilis. Saada tuonne kehäänkin jotain kisoja, että on se sitten potkunyrkkeily tai nyrkkeily vai nyrkkeily, mutta mielellään järjestettäisiin niinku näitä kilpailuja. Jos teillä on ajatuksia, tulkaa niin heittää, mikä kisa olisi meille sopiva setti. Meillä on ohjaajapalaveri ollut tänään. Ja mitäs meillä oli se? Käytiin läpi vähän kulunutta kautta ja sitten meillä oli nuorten treenaamisesta kertomassa Suski ja sitten meillä oli nuorten kulmasta kertomassa vähän tämmöisistä syrjäytyneistä tai ongelmiin joutumassa olevista nuorista henkilö, jonka nimeä just nyt tähän. Satu. Sitten kirsikkana kakun päällä vedettiin pikku TFV-treenit meidän vetäjille. Toivottavasti tykkäsit. Ainakin niillä oli hiki. Joo, ja nyt käytiin vielä syömässä tuossa servuudessa, nyt alkaa olla päiväpaketissa. Hei, tulkaa hetkeksi tähän, näin meillä on vieraita täällä, niin tulkaa tähän lähtöön. Meillä on täällä paikalla nyt herra Toyohiko Sakata, suoraan Japanista tullut tänne. Hän oli eilen tosissaan tuolla Helsingissä yhdessä tämmösten Suomi ja Japani diplomatiasuhteiden tapahtumassa. Ja pitkäaikainen judoharjoittelija nyt vierailemassa tuli käymään täällä. Oli viimeksi muutama vuosi sitten, kun Komuro Sensei oli täällä, niin oli silloin hänen mukanaan täällä. Ja nyt halusi tulla vierailemaan ehdottomasti täällä meidän uuden salilla. Ja tuli taas paljon kaiken näköistä. Saatiin tämmönen DVD, missä on Kosen judosta. Siinä on Kana ja Hirata, kuka on alun perin tätä Kosen judoa alkanut vetämään ja ollut myös hänen opettajanaan aikoinaan. Ja tää Kosen judohan on sitä mattoottelua, mistä niinku paljon BJJ:kin on lähtenyt sit niinku eteenpäin menee. Ja sitä harjoitellaan jonkinlaisessa muodossa edelleen siellä Japanissa. Ja ensi vuonnahan on sitten 2020 Tokio olympialaiset ja siihen saatiin kaiken näköistä virallista tavaraa tänne vähän näytölle sitten.
mutta hän ottaa mielellään vähän sparrieria tuossa, mutta tosi kevyesti. Paikat on vähän rikki, niin voitte käydä vähän pyörimässä, mutta totta kai ihan iisisti ja lyhyitä. Ah, Tomi. Puku päällä pitkästä aikaa. No niin, pitkästä aikaa. Nyt otetaan vähän judosetteen välillä. Otetaan, löytyisikö täältä jotain parempi.